Niin se oli se mun yritys, että vittu 2014 mä näytän, että mun viikset vittu ne kasvaa, tiiäksä. Vittu! Lähetään tuohon Tivoliin täräyttämään noin kolmio pikkujoulut käyntiin. Tässä mennään vasta tänään kämmin! Oli hyvä keikka, lähetään kotiin. Sitten mun broidilla oli tässä 13 vanhana rintakarva, tiiäksä. Mä en tullu sieltä semmonen maitohyli, tiiäksä. Kiiltää vittu koko äijä saatiin. Joo! Ladies, I don't need to shave. Tässä me vedettiin kristillisdemokraattien talvikokouksessa vedettiin keikkoja Harras oli tunnelma. Hyvin heidän niinku poliittista agendaa tuettiin ja hyvin meni, saatiin paljon kolehtirahoja tonne kirkon pyörittämiseen. Nuorisotyölle ohjataan melkein kaikki, että meillähän on siellä pakollisia prosentteja ollut aina näissä raha-asioissa, että ne on siellä pikkusella tekstillä, että lukekaa ennen kuin laitatte niitä. Kyllä kristillisdemokraatit kaiken avun kyllä tarvii, kun aina kun se räsöjen avaa sen saatana leukansa, niin siellä on eroakirikko.fi punaisena siellä. No, tää on tällaista. Tää on tällaista. Se oli semmoista. Hyvin meni kolmio pikkujoulut, että ei muuta kuin sitten uutta suoneen, kun vanha kuolee. Suomen ehdottoman niinku voittamaton piparin leipoja keisari 2014. Kyllä. Hashtag siitä Twitteriin.